Minä hän tulee. Katsopas, se mun lasi on siinä jossain. Pane siitä. Näin tehdään ryyppy. Joo. Tuota myötä. Nimenomaan sinun on se raja. Korkille tehdään noin. Eikä tehdä. Se män jo. Ai se män jo. No. Mehua perkele. Mä vilimon koko ajan. Juu. Vois nunnan ennen tehdä laittaa maitoa tähän. Ei helvetti tähän. Se on topi kermaa. Tähän hyytelöityy. Hyytelöityy se. Se on sokerimehu. Tää on väännetty. Ruuvitko se? Niin on, mutta pistä sillä varovasti se, ettei se vuoja saatana. Se on krapuloita se käsissä. Joo, oh, se on kyllä hyvää. Oli vitu, oli. Himo Tynkkynen on ryyppyjä tekemään. Mihin sä nyt taustat? Tässähän minä.